No niin, nyt alkaa olla jo ilmassa suurta urheilua tuntua. Ainakin äänestä päätellen kovasti on väkeä tullut sen kastulotien varten, niin kuin pitää tullakin. Ja tosiaan katselualuetta on tässä moottoripyörien esityksen aikana. Kaikki alueet vaan on tämän punavalkoisen sulkunauhan tällä katselupuolella, missä tapahtuu tien puolella. Ja siinä tosiaan siitä puuttuu se pätkä, mutta siinä on sitten miehiä valvoa asiallisia kohtaan juoksittele. No niin, sieltä on jo ensimmäinen mies tulossa. Ja olikohan tämä Virroilta tämä mies Syrjäsen Eero. Annetaan vähän aplodeja. Thank you.
olemme joukossa, niin on joo. Oh!
mennä siihen. Onko meillä yhden pyörän renkaat ehjä?